Game day preparation. Kuplaliiga alkaa tänään. Kattokaa, jätkä lähti vähän keuliin. Laittoi oman paikan. Näytä takaa sieltä. Sama muskelimies siellä. Täällä vähän huoletaan palloja ennen Game day. Nyt ollaan täällä parkin kentällä ja kuplaliiga alkaa. Ensimmäiset 2 joukkuetta vastakkain. Let's go! Ja sitten pistetään Magis Multimedialle propsit. Tuutko se poseeraamaan? Se tulee kansilla. Valmistautukaa, niin pistetään peli heti käyntiin. Asia selvä. It feels good to be a gangster. Näin nyt. Nyt voi kortti antaa. Mitä vittu ne veti saman mulla? Siis mä mietin yhtä juttua, että mä aina syön vlogissa. Joka vlogi niin mä syön. Saaralla on iso nälkä. Tänään on vähän sellainen haikea fiilis. Haikee. Niin. Kevinillä on haikea fiilis, mutta mulla on tosi hyvä fiilis. Meillä oli palaveri suunnittelijan kanssa ja se suunnittelee meille uuden logon. Ja meille tulee uusi nimi, mutta emme kerta sitä vielä. Ja uusi logo ja sitten meille tulee kaikki niinku ihan uusiksi. Et saatte nähdä. Tää on Kevinin juttu. Se laittaa aina niin paljon, että sen huulet oikein kiiltää. Kuka mies tekee niin? No niin, nyt ollaan täällä Mynämäellä. Tuolla kävelee se porukka, joka kävi äsken pelaa. Tän jälkeen niin lähdetään kotiin, vastataan meileihin taas. Se on varmaan tässä vlogissa tullut ilmeeksi, että mailien vastaaminen on varmaan yksi suurin työtehtävistä, mitä tässä firmassa on. Sitten sen jälkeen niin kartingiin. Lähdetään säpäjoukkojen kanssa ajaa. Nyt ollaan Liiga-Heikin kanssa harjoiteltu, niin Saarakin tulee, sekin on harjoitellut. Ja suunnitelmana on se, että Saara voittaa kisan. Kävin vaihtamassa öljyt autoon. Sitten 10 oli tapaaminen ton Lillin kanssa. Iltapäivällä lähdetään Nokiaan, siellä on tilaisuus ja sieltä sitten Espooseen. Huomenna on 2 tilaisuutta Ruoholahdessa ja illalla yleisövuoro alkaa, niin sitä pitäisi ehtiä markkinoida tässä vielä vähän. Jees. Käydään katsomaan mitä Saara tekee. Tänään on luvattu myrskyä, mutta ainakin tällä hetkellä niin ei ole kyllä mitään myrskyä. Mä vähän jännittää. Mihin me mennään? Me mennään Siuruun. Siuroon. Ja sen jälkeen me mennään heti Helsinkiin. Espooseen. Sen jälkeen me mennään heti Espooseen. Ja siellä on huomenna sitten varaus. Ja me tehdään pieni video myös ennen siitä. Niin saatte nähdä se sitten myöhemmin. Ja ei oikeastaan mitään muuta. Nähdään kohta. Saara meni tuuleen suojaan. Mitä? Tää on myrskysuoja. Myrskysuoja. Saaran tuulensuoja. Kattokaa kuin se pösö on siellä. Kattokaa miten se pösö ei tiedä yhtään mitä mä sanon täällä. Huutelee siellä, että mitä sä sanot? Ruokaa.
Ai tos pitäisi olla ruokaa. Sä oot taas vlogissa ja taas mietit ruokaa. Nätti! Huomenta. Gram. Gromi kaivelee mun tavaroita. Moi. Moikka Gromi. Sillä on eri väriset silmät. Eikö se ole tosi hienoa? Kevin laittoi koirat ulos. Ruoholahdessa. Kohta alkaa. Meillä on 8 minuutin ruokatauko ja sitten lähdetään pakkaan. Nyt on perjantai ja ollaan menossa kaivopuistoon pitämään varausta. Sen jälkeen vielä Hattulaan toinen varaus. Ja samaan aikaan Lauri ja Jani vetää keikkoja Kupittaan puistossa. Tänään on ollut herätys 6.30, ollaan lähetetty kaikenlaisia meille. Paljon ollut vastaamatta nyt, pahoittelut kaikille. Kun on ollut niin paljon näitä muita varauksia ja sit Kuplaliigan kanssa pientä häslinkiä, niin se on vienyt aika paljon aikaa. Ja tää reissaaminen, kuitenkin menee autossa keskimäärin se 4 tuntia päivässä, niin kyllähän se vie aika paljon aikaa. Eihän niinku tähän aikaan, tai kun mä ajan, niin ei sitä millään pysty vastaamaan meileihin. Ja sitten toivotaan, että kun tullaan kaivariin, niin sää ei ole tällainen. Muuten vituttaa. Olihan se sää ihan mukava tää kaivopuistossa. No niin, nyt ollaan Hattulassa. Päivä jatkuu kello on 7.15 iltapäivällä tai illalla. Ja tilaisuuden piti alkaa 7. Täällä ei oo ketään. Siellä meidän ohjaajat vetää. Ja tuolla porukkaa. Koko päivä pyörii. Kai ne aika särviä kavereita on noin Jani ja Henri. Miten päivä mennyt, Henri? Hyvin. Ei mitään ongelmia. Janin kanssa vedetään tiukkaa settiä täällä. Hyvä, ei mitään. Mä jatkan poroa. Selkeä. Moro! Nyt alkaa viikko olla Pulkassa. Viimeinen tilaisuus. Lahjan tytöt kävi pelaamassa, kiljui paljon ja teki enemmän kuperkeikkoja kuin taklauksia. Kiitos, että katsoitte tätä vlogia ja nähdään ensi viikolla.